Onko teidän yrityksellä suunnitelma ja strategia, joka toteutuessaan tuottaa riittävästi positiivista kassavirtaa? Yrittäjien ja yritysten johtajien ensireaktio tähän kysymykseen on, että totta kai meillä on semmoinen strategia, eikä me tähän muuten oltaisi ryhdytty. Useimmiten menestyneissä ja hyvin johdetuissa yrityksissä on laskettu auki hyvin tarkkaan, miten tulevat kuukaudet ja tulevat vuodet tulee menemään. On laskettu ihan käytännön tasolla, kuinka paljon meidän tulee saada kauppaa, kuka ne kaupat tekee, kuka palvelee asiakkaat, koska pitää investoida, koska pitää rekrytä, koska pitää painaa kaasua ja koska tulee höllätä. Jotta yritys kykenee osoittamaan mahdollisimman aukottomasti, että sen tulevaisuuden liiketoiminta on vedenpitävää myös taloudellisesti, niin yritys tarvitsee budjetin. Ei kuitenkaan takerruta siihen budjettisanaan, koska se ei tunnu kaikille omalta. Tärkeintä on, että teidän yrityksellä on laskelma, jossa tulevat kuukaudet ja tulevat vuodet on kuvattu euromääräisessä muodossa. Niiden laskelmien tulee olla siinä muodossa, että ne on myös seurattavissa ja mitattavissa, jotta me voidaan ohjata yritystä oikeaan suuntaan. Yritys tarvitsee tavoitteita ja haaveitakin olisi hyvä olla. Yrityksen talouden suunnittelussa ja budjetoinnissa nämä tavoitteet ja haaveet ei kuitenkaan saa mennä liikaa keskenään sekaisin. Hyvin usein yrityksissä on kuvattu tarkasti se, kuinka mahtava yrityksen tulevaisuus tulee olemaan. Mutta matka sinne loistavaan tulevaisuuteen on kuvattu paljon hatarammin, jos lainkaan. Hyvä budjetti auttaa ymmärtämään, mitä näiden tavoitteiden saavuttaminen käytännössä talouden näkökulmasta vaatii. Yrittäjillä on usein hämmentävä hyvä kyky nähdä ja tuntea, minkälaiset päätökset on parhaaksi sille omalle yritykselle. Ja tätä kykyä nähdä ja tuntea mä kutsun yrittäjän perstuntumaksi. Hyvä yrittäjän perstuntuma on yrittäjälle aivan välttämätön ominaisuus, koska päätöksiä pitää pystyä tekemään nopeasti ja hetkessä. Aina ei voi mennä kaivaan budjettia esille ja katsoa, että kuinka nyt toimia, varsinkin kun ei ne päivittäiset päätökset sieltä budjetista löytyskään. Toisaalta useimmat meistä ei onnistu ohjaamaan yritystä pitkäjänteisesti oikeaan suuntaan pelkän fiiliksen avulla. Yrityksellä on oltava euromääräinen pitkän aikavälin suunnitelma. Budjettia ei missään tapauksessa pidä ajatella toimintaa ja päätöksentekoa rajoittavana tekijänä. Päinvastoin budjetti on mahdollistaja. Usein kuulee sanottavan, ettei budjetointi sovi enää tämän päivän yrityksille, kun maailma muuttuu niin hemmetin nopeasti. Mutta mä oon asiasta aivan toista mieltä. Tässä nopeasti muuttuvassa maailmassa suunnitelmallisuuden merkitys vaan korostuu. Kiitos kun katsoit tämän videon. Jos sä koit saavasi tästä hyötyä, niin tilaa meidän kanava ja käy tutustumassa meihin osoitteessa www.finansilla.fi.